Hei kaikille! Tänään puhumme iranilaisista vientitaateleista, joita tarjoaa Parsa Food-tuote, joka täyttää korkeimmat laatuvaatimukset ja jota viedään ympäri maailmaa. Miksi valita Parsa Foodin taatelit? Me Parsa Foodilla pyrimme tarjoamaan parhaat iranilaiset taatelit, joiden kaikki yksityiskohdat voidaan räätälöidä asiakkaan toiveiden mukaan. Ensiluokkainen laatu, tuoreet, herkulliset ja 100% luonnolliset. Lajittelumahdollisuus. Valitse koko, väri ja laatu tarpeidesi mukaan. Mukautettu pakkaus, saatavana irtotavarana tai luksuspakkausvaihtoehtoina vientiä varten. Ammattimainen kuljetus, toimitetaan standardisoiduissa konteissa säilyttämään tuoreus. Turvallinen maksu, luotettavat maksutavat tukkuasiakkaille. Täydellinen vientiasiakirjapaketti. Kauppadokumenttimme sisältävät. Kaupallinen lasku, commercial invoice. Pakkausluettelo, packing list. Alkuperätodistus, certificate of origin. Rahtikirja, bill of lading. Vientilupa, export license. Kuljetusvakuutus, insurance. Asiakkaan pyynnöstä. Tarkastustodistus, inspection certificate. Kaupallinen et virallinen. Näillä asiakirjoilla takaamme, että taatelit toimitetaan turvallisesti ja kansainvälisten standardien mukaisesti. Parsa Food on valmis yhteistyöhön kauppiaiden, maahantuojien ja jakelijoiden kanssa ympäri maailmaa. Ota meihin yhteyttä saadaksesi lisätietoja ja tehdäksesi tilauksen. Parsa Food, laadukas vienti, luotettava toimitus. Yhteystietomme löytyvät videon kuvauksesta. Jos pidit tästä videosta, tykkää, tilaa kanava ja ota ilmoitukset käyttöön, jotta pysyt ajan tasalla uusimmista päivityksistä.